kuule. Mikäpä sinut tuo tänne näin aurinkoisena päivänä? No mä oon ollut pari vuotta tosi masentunut ja jotenkin itkuisa ja yes. En oo saanut niinku mitään tehtyä. Ja joo. Mä oon niin solmussa itteni kanssa, että päätin tulla terapiaan. No mut hei, kyllä sä siitä. No mulla on vähän eri fiilis, kun mulla on sellainen olo, että mikään ei tunnu miltään, että on vaikea. Eiköhän se siitä lähde lutviutumaan. No kun ei se varmaan lähde, kun mä en saa siitä ilon tunteesta niinku totta kiinni. Totta kai saat, kun ajattelet jotain iloisia juttuja. Okei. Joulua. Joo. Jouluun en enää 8 kuukautta. Riisipuuroa. Joo, kuule. Jo. Kinkkua. Mä oon kasvissyöjä, niin mä en oikein pidä kinkusta. No kuule, ei pidä jäädä kiinni semmosiin asioihin, mistä ei pidä. Okay. Mistä sä pidät? No varmaan pizzasta. No niin. Ajattele kuule pizzaa. Joo. Joo. No, tuliko parempi olla? No ei kyllä ollenkaan. Sä et taida olla tosissaan tämän asian ei, kanssa. Ei, olen. Mitä jos mä puhuisin vaikka mun lapsuudesta? Joo, lapsuudesta. Ihana. Ootsä käynyt Linnanmäellä ikinä? Joo, mä varmaan joskus käyn. Ihana se vanha vuoristorata? On, ihan paras. On joo, mutta mä haluaisin puhua mun papasta. Aa, siis sä oot käynyt sun papan kanssa Linnanmäellä? Ei, kun... Eipä kiva. Ei, kun mun pappa kuoli, kun mä olin 8. Kuoli? Mitä? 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 Kuoli? Niin. Vuoristoradassa? Ei. Jäikö se jumi johonkin laitteeseen? Ei, kun sairaalassa kuoli. Sairaalassa, miksi? No, kun silloin oli kauhea kasvain tuolla keuhkoissa. Kuoli mitä? Ei, tommosia hirveet sairausjuttuja. Ei, kun siis... Älä siellä, kerro mulle tommosta. Ei, se kuoli se... Siis pakko mun nyt saada tää ulos joten kanssa. Sateen kaari vie maahan, saatu. Anteeksi, mutta eikö täällä pitäisi kuunnella potilaiden juttuja? No totta kai, mutta eihän tommosia hyi saa. Ihan hirveitä, kauheita juttuja. Niin, mutta eikö sun tehtävänä oo kuunnella niitä kauheita juttuja? Mun tehtävä on tuoda ihmisille parempi mieli. No, mutta siitähän tulisi paremmin mieli, että saisi ne kauheat jutut niinku ulos. No, onko sulla parempi mieli? No ei kyllä ollenkaan. No niin. Siinä sä näet, ei se toimi. Niin. Nyt seuraavaksi sä oot silleen, että nyt en mä saanut kertoa sitä juttua edes kunnolla loppuun. Niin, en mä saanutkaan kertoa juttua. Kyllähän sä sai. Niin, sun pappa kuoli. Ei siinä varmaan mitään ihmeellistä käännettä enää tapahdu siinä tarinassa. Minkä takia sä oot esimerkiksi kertonut sen elämästä siitä, miten te ihanasti leikitte yhdessä? No, mutta kun emme leikitty yhdessä. Ei se varmaan leikkinyt sun kanssa, sä oot lapsenakin noin masentava. Mitä sä otit niinku leikot esiin, että hei, tässä olisi nämä leikot. Ups, tää sai syövän. Ei, kun me ei puhuttu mitään, kun hän oli ollut sodassa. Hänkään ei puhunut mitään. On kokenut varmaan hirveitä juttuja. Ja... Sun pappa oli sodassa. Niin. Ja se ei puhunut mitään. Niin. No mut siinähän oli viisas mies. Se ei selvästikään perinnellistä, sehän olisi koko suvun masentanut niillä sen sotajutulla. Kuule nyt, tiedätkö mitä? Otetaan pikkuset skumpat tähän väliin. Eikä me voida nyt viinalla alas huuhtua näitä ongelmia. Ei kuule nyt, korkkarit kattoo, tää ilta on meille. Eikä se Kaija Kookaan nyt laula, että mennäänpä joukolla terapiaan. No ei se kyllä laula niin. Eikä ole, kun hän kaataa laseihin kuohuvaa, silmissä on kultaa ja hän on kuule vapaa. Sielun siskojen kanssa kilistelee, anna mennä nyt vaan. Mitäs se mun masennus? Hemmetin hyvä, kun sanoit, katsot, sehän hoidetaan helposti. Henkka Hypponen on sanonut, että kun laittaa kynän suuhun, niin aivot luulee, että hymyilee. Tossahan sitten paljon parempi. Eikö tämäkään nyt riitä? Tiedätkö mitä? Sitten mulla on vielä yksi tämmönen viimeinen lääke. Okay. Lähdetään karaokebaariin. Mitä? Kyllä, me lähdetään seuraavaksi karaokebaariin. Terve! Mitä sä sanot pojan? No kuule, laitetaan jotain oikein piristävää. Kato, kun hänen isoisensä just viime viikolla kuoli tuolla Linnanmäellä. Masentavaa. Kuule, pannaan 2 GT:tä tulemaan. 2 GT:tä, loistavaa. Pistä muuten hänellekin jotain. Ja hei, saaks me laulaa tää ekon biisi? Se menee näin.